Suomalaisen julkisuuden ihmeelliseen maailmaan. Nykyään tuntuu siltä, että melkein kenestä tahansa voi tulla julkisuuden henkilö, jos esimerkiksi limsa on liian hapokasta. Olli Hokkasesta tuli julkis, kun hän epäonnistui kolanjuontiennätystä yrittäessään. Epäonni on Ollin kohdalla kääntynyt menestykseksi, joka ei tunnukaan loppuvan. Nyt Kola-Olli on aloittamassa kolanjuonnin SM-kiertuetta yhdessä Big Brother-ohjelmasta tutun Perttu Sirviön kanssa. Toimittajamme Antti Ämmälä seurasi Kola-Ollia Mikkelistä Helsinkiin ja takaisin. Tämähän siis tuntuu aivan unelmalliselta, niin kuin lottovoitto, että näin pienestä asiasta tulee jotain näin suurta. Mikkeliläinen Olli Hokkanen nousi julkisuuteen, kun hän epäonnistui yrityksessään juoda 1,5 litraa Coca-Colaa Maikkarin ennätystehdasohjelmassa. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Video levisi nettiin ja liian hapokasta slogan kaikkien huulille. Hokkasesta tuli Kola-Olli. Olli, kansa tietää, että olet Kola-asiantuntija, mutta meilläpä on sinulle uusi haaste. Siinä on urheilujuomia. Myöhemmin nuori mies on saanut oman tuotesarjan ja hänestä on tullut TV-ohjelmien haluttu vieras. Onko tämä julkisuusrumpa tullut sulle yllätyksenä? No se tuli yllätyksenä silloin, kun se alkoi. Että silloin se oli vielä pieni muutosta ja silloin uskoin, että se menee nopeasti ohi, mutta nyt se taas yllättää tämä niin kuin median kiinnostus minua kohtaan. Miltä se on tuntunut? Sehän on tuntunut suorastaan hyvältä ja ihanalta. Ei ole koskaan aikaisemmin ei ole koskaan uskonut, että itsestään tulee yhtään mitään. Ja en tiedä, että onko minusta nytkään tullut, mutta silti media on kiinnostunut. Ja tunnen olevani edelleen täys nolla. Mikkelissä Kola-Ollilla on kulttimaine. Innokkaimmat fanit ovat perustaneet nettiadressin, jossa hänelle vaaditaan patsasta kaupungin torille. Sulle on kaavailtu patsasta tähän Mikkelin torille, niin miltä tuntuu saada tuommoinen Mannerheimin veroinen patsas tähän torille? On kauhistuttava ajatus, että jäisi niin pitkäaikainen jälki itsestä tänne, mutta en toki peistä vastaankaan. Uskotko myös, että omassa persoonassa on jotain niin mielenkiintoista, että se vetoo ihmisiä? No, omasta persoonasta tiedän, mutta naama ilmeisesti kiinnostaa moniakin. Mikä siinä naamassa kiinnostaa? No sitä ihmettelen, että minusta on nyt jo kuminaamareita tehty ihan täysin, että just minun näköisiä. Tulee omia kaksoisolentoja vielä tuolla kadulla vastaan. Kotikulmillaan Hokkanen viettää tavallisen nuoren miehen tavallista elämää. Suurin osa ajasta kuluu kotona, missä kolamestari leikkaa omia tai muiden tekemiä lyhytelokuvia. Mulla on tässä menossa Mikkelin kansalaisopiston tommosen niin kuin harrastajatyyppisen kehitysvammaisten ryhmän Rempateatterin näytelmän leikkaus- ja editointivaihe, että tämä video on suunnilleen nyt jo valmis. Kuinka tärkeää tämä on sulle, että tästä mahdollisesti tulee sitten työ, josta jonkunnäköistä elantoa sitten saa myös? No sehän on ihan henkireikä, että tätä kun haluaa tehdä, niin ihan olen useampaa kertaa ehdottanut, että tässä tulisi vakituinen työ. Hokkanen on tuttu näky myös Mikkelin kasinolla. Kuinka usein sä Olli käyt pelaamassa täällä? Pari kertaa viikossa, aina silloin kun ylimääräistä rahaa on. Kuinka rakas harrastus tää on sulla? No rakas harrastus sikäli, mutta en mä katso sitä, että ei tää välttämätön ole, mutta ylimääräistä kun haluaa voittaa vähän jännitystä. Viime aikoina työ julkiksena on kuitenkin vienyt lähes kaiken ajan. Tällä kertaa Hokkanen tapaa Helsingissä Big Brother-ohjelmasta tutun Perttu Sirviön, jonka kanssa hän järjestää kolanjuonnin SM-kisat. Aha, terve. Olli. Terve. Mikkelin lupas maailmalle. Jaa, sä oot kokiksella täällä jo. Juu, mie kerkäsin Joni. Aha, hei. Meidän kiertuehommasta. Niin, miten se on? Mä saan uutta informaatiota siitä nyt ja eli me kierretään nyt ympäri Suomea siinä ja sä oot tuomarina toimit niin kuin sovittiin edelleen ja mä juonnan sen. Ja aloitetaan juhannuksena se tuolta Rammerin juhannuksesta. Joo. Sä oot mukana vielä? Joo, olen vielä mukana. No hyvä, kokis ei ole ruvennut tökkiä vielä sitten. Ei ole vielä ruvennut. No se on hyvä homma. Perttu, mitä mieltä sä oot tosta Ollista? Minkälainen mies se on? Olli on Mikkelin suuri lupaus maailmalle. Olli on tehnyt jotain semmoista, epäonnistunut siinä, mutta siitä tuli semmoinen kultti. Ollista pakko sanoa, että se on oma itsensä, luonnollinen kaveri niin kuin itsekin. Tapaamisen jälkeen Hokkanen lähtee juontamaan ennätystehdasohjelman vuosikoostetta yhdessä Eppu Salmisen kanssa. No niin, terve. Terve. Lähdetäänkö kuvaamaan? Joo, lähdetään vaan. Mikä ettei? Sieltä vaan. Onko mun takki kiinni vai auki? Olli, saat mikin nyt kaulaan, niin
Alkaako jännittää jo? Ei vielä, tää on jo tuttua. Eli yhtään ei ole pupupenossa pöksyä? Ei, se tuli jo automatkalla tänne. Että se näkyy yleensä vatsan toiminnassa. Okei, valmis käy ja Olli, ole hyvä. Tosiaan tässä tehtaassa tehtiin viime syksynä huikeita ennätyksiä ja yksi ennätyksen tekijä, tai ennätyksen yrittäjä, pitäisikö näin sanoa, oli Kola Olli eli Olli Hokkanen. Oliko tää jollain tavalla sun unelmien täyttymys päästä tänne uudestaan? Voisin niinkin sanoa, että en olisi ikinä uskonut tulevani takaisin, mutta nyt tultiin. Legendaarinen tanssitähti vieressä, niin eivät vanhemmat usko ikinä. Miltä tuntuu palata sitten arkielämään takaisin? No, ei se mukavalta tunnu, mutta kyllä sekin joskus on tehtävä. Jaha, tervetuloa. Ja paremmälle. Mitä Epuun toilailua katon, niin kyllä siihen hommaan voisi vaikka ryhtyäkin. Mainitsin viime kerralla, että tunnet edelleen olevasi täysin nolla. Tätä julkisuutta on syntynyt, niin mistä tämä johtuu? No se oli viime kerralla oli täys nolla, mutta nyt kun kuvattiin noita ennätystehtaan mainospätkiä, niin nyt ei tunnu olevan enää täys nolla. Että tässä tuntuu olevan se kansakunnan mannekin. Mikä julkisuudesta tekee niin mielenkiintoista? Siellä ainakin niin että siellä näkyy koko ajan, että jos on tavallinen stallari tuolla, niin kukaan kiinnostuu. Ja sitten kun kuvaa yhden kerran jossakin, niin se on aina jossakin. Itse katson niin oikein hymyilevästi, jos jossakin oman kuvani näen tai oman tekstini. Niin. Tuntuuko se niin hyvältä, että itsetunto paranee? Kyllä, se paranee heti kyllä. Että joku on sentään huomioon, mutta nythän sen on huomioinut koko Suomi. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pystynyt nielemään. Tällainen oli ajankohtaisen kakkosen kattaus tänä tiistaina. Kaikenlaisia legendoja oli tarjolla, mutta toivottavasti ei ollut liian hapokasta. Kiitos seurasta ja mukavaa kevätilan jatkoa. Näkemisiin. Hei hei.